No niin, tässä on Valtteri Erotiksesta. Lähdetään studiolle, mennään vähän vörkkää uutta musiikkia. Tulkaa mukaan. Halo, isä tuli kotiin. Look at this man. Look at this man. Look at that man right. Yritetään sanotuksia tässä saatana tehdä vittu rauhassa vittu. Tää on saatanan saranat. Vittu hyvä biisi. Mulla on tässä saranat kun vinkuu. Mulla päässä kiehuu. Pitää laittaa öljyyn. Mistä sitä löytyy? Sitten kaikki selviä toinen säkeistä ja jotain tilaa. Halo! Kameramies, ei kommentteja. Hyvältä kuulostaa. Hyvältä kuulostaa. No niin. Vai vittu. No pitäisikö aloittaa biisi sillä? Voi vittu. Voi vittu. Se on siinä sitten. Pistää kato siihen se sarana, kato se vinkuva sarana siellä, kun sit se voi loppua sieltä laimasta ja opiikin. Kyllä. Saatana. Voi vittu. Saatana saranat! Suutulu sorunut vinkku ja pau. Vittu. Saranat kun vinkuu. Mulla päässä kiehuu. Pitää laittaa öljyä. Mistä sitä löytyy? Saatanas! Ei vittu, ajan väärä. Löytyy koko ajan vittu. Vittu. Saatana saranat! Saatana saranat!